Karoliina ja Arttu Sitralta. Terve! Terve! Moi! Me ollaan täällä Helsinki Hubissa, Helsingin keskustassa, ja tää on mahtava paikka. Mites me on tänne oikein jouduttu ja ketä te olette? Mun nimi on siis Karoliina Luoto ja mä oon Sitras töissä ja on vastuussa Sitran verkkopresenssista. Ja me ollaan täällä katsomassa meidän sellaista avointa projektia, joka hienosti sopii tämmöiseen Hubin kaltaiseen tilaan. Mä olen Arttu Kataja ja tällaisesta yrityksestä kuin Avarko. Ja mä oon tässä Karoa vähän jeesannut tämän verkkoprojektin esiselvityksessä. Ja kaikille ei ole Sitra ihan tuttu. Ihan muutamalla sanalla, mikä on Sitra ja mitä se tekee? Sitra on pitkälti nimeltään Suomen itsenäisyyden juhlarahasto. Ja se yrittää etsiä semmoisia isoja yhteiskunnallisia ongelmia, jotka on niinku Suomen kilpailukyvyn ja ihmisten hyvän elämän tiellä. Ja ratkoa niitä. Ja päivän aiheena agendalla on ollut verkkoprojekti, portaali. No niin, käydä sen aiheen kimppuun. Joo, tehdään niin. Me ollaan siis uudistamassa Sitran julkista verkkopalvelua, Sitra Fiitä. Ja siinä yhteydessä mietitty, että miten se voisi hyödyttää ihmisiä ja verkkoalaa laajemminkin, se meidän yhteinen projekti, yksittäinen. No mut kuitenkin, ja niin me ollaan päätetty, että me yritettäisiin tehdä se mahdollisimman niin kuin avoimesti ja niin kuin oppivasti. Sillä tavalla, että me saataisiin samalla kun me tehdään meille verkkopalveluun, niin kytkettyä mukaan verkkoalaa laajemminkin, etittyä parhaita käytäntöjä ja julkaistua niitä tuloksia myös niin kuin yhteiseen käyttöön. Ja eikö tässä vähän se tilanne ole, että teillä on aika samantyyppinen organisaatiolla ongelma verkkosivun kanssa, eli se on vähän nyt vähän semmoinen vanhakantainen tällä hetkellä, ja se pitäisi uudistaa ja saada sillä tapaa uusi systeemi pystyy, että sitä pystyttäisiin kehittämään järkevästi vähän tämmöisellä pidemmällä aikavälillä. Joo, ja sitten samalla yritetään tehdä niinku monipuolista laatua käytettävyyden, löydettävyyden, koodin, niinku intuitiivisuuden ja sitten konsepti- ja visuaalisuuden suhteen, että aika tolleen monialaisesti. Eli jos ymmärsin oikein, niin lähdetään liikkeelle tuommoisesta organisaatiosaitista ja lopuksi sitten tulee se sitra.fi. Joo, just näin. Siinä on tuollainen web-portaali. Minkälainen alusta siihen on tulossa? Tai no, mitä kaavaillaan? Joku varmasti tosi hyvä, mutta nythän me ei sitä vielä tiedetä, koska tässä ei ole vielä mitenkään sitä päätetty. Me halutaan tehdä semmoinen mahdollisimman laajasti ihmisiä tavoittava tarjouskilpailu, josta me saataisiin sekä kansainvälisiä että kansallisia tiimejä tarjoamaan tämmöistä ratkaisua. Ja tietysti se teknologia ja nää niin tulee varmaan vähän sen perusteella. Ja eli ylipäätään me yritetään tässä projektissa lähteä tosi paljon niin kuin strategisista tavoitteista ja elää niiden kanssa ja katsoa projektin läpi, että mitkä ratkaisut niitä parhaiten täydentää. Konseptia niin kuin käyttäjä edellä, ei niinkään teknologia. Hyvä homma. Ihan noin lyhyesti vielä noita deadlineja, voisiko niistä jotain kertoa? Meillä on siis sellainen vaihe tässä, että esiselvitys on nyt tosiaan valmistunut, tai meillä on 0.2 versio dokkareista olemassa. Ja ne löytyy sellaisesta osoitteesta kuin bit.ly/sitraverkkoprojekti. Sinne voi kuka tahansa mennä kaivelemaan ja tsiikailemaan, jos löytyy jotain kiinnostavaa. Joo, ja näihin me halutaan siis kommentteja, kaikenlaisia kommentteja mahdollisimman paljon, koska kaikki mitä me nyt saadaan inputtia, niin se jeesaa sitten tämän projektin aikana, että pitää huomioimaan, että sinne vaan. Myös kuka tahansa niin kun löytää sieltä jotain käyttökelpoista, niin tietysti käyttelee omissa projekteissa ihan niin kuin tykkää, mutta että kommentit on tosi tervetulleita. Ja seuraavaksi me ollaan siis tekemässä sisäistä päätöstä siitä, että lähdetäänkö tätä projektia kilpailuttaa ja jos niin millä reunaehdoilla. Ja se kilpailutus on varmaan tulossa tuossa maalis-huhtikuun taitteessa tai huhtikuun puolella, niin myös kaikki osallistujat on tosi tervetulleita. Onko vielä estimaatiota siitä, että milloin on sitten valmista? No ehkä joskus ensi vuoden puolella. Hyvä homma. Kiitos Karoliina ja Arttu. Kiitos.